Mun nimi on Heli Lahti ja oikein hyvää kansainvälistä vammaisten päivää Musiikkitalon puolesta teille kaikille sinne striimin päähän. Rakennan sun sydämesi taloa, mä rakastan sua enemmän kuin Jumalaa. Ole oma ipees, onko muut sanot niipee? Pieeses pystys, mielesi kun musta pidee. Kiitos paljon. Mulle oli tosi tärkeää soittaa täällä tänään. Se oli semmoinen hetki, ikään kuin olisi semmoinen valtava tulppa lentänyt pois päästä. Ja mulla on tuntevat siveltimet tässä. Pystyn maalaamaan sormillani. Hän ei ole kommentoinut mun Amnesty-vetoomuksia. Muovinen palikkalandia koko paikka. Pyritään meidän toiminnassa kehittämään sellaista tuetun toiminnan mallia, joka mahdollistaisi kehitysvammaisille näyttelijöille mahdollisuuden työskennellä teatteri- ja muissa esittämätaiteen produktioissa. Kiitos yleisölle. Tehdään yhdessä taidetta välittämättä siitä, kuka on mitä ja millä tavalla. Täytyy sanoa, että tässä on aika liikuttuneessa tilassa tällä hetkellä. Kiitoksia. Halaus sulle, Petri! Ja kiitos. Muualtakin tulee halauksia sieltä. Muistakaa haaveilla ja unelmoida. Sitä ei koskaan tiedä, vaikka ne toteutuisivat.